Musta tuntuu ihan mahdottomalta noin 1,5 tuntia tai 1 tunti 45 minuuttia saada sen on 25 vuotta sisältöä. Et täytyy antaa kyllä kiitos ja samalla myös kehut tekijöille, että he kuitenkin ovat mielestäni hyvän kokonaisuuden saaneet kasaan. Niin, siis mä näin itse sen kyllä semmoisena kokonaisuutena, eli siellä oli niitä asioita saatu ihan mukavasti niin tiputeltua, mitä mun uralla tosiaan on tapahtunut. Et hyvin vaikea, en ole asiantuntija siinä, että miten nyt leffa yleensä pitää rakentaa tai mitä siellä pitäisi ottaa niin kuin ne huomioon, mutta kyllä tykkäsin siitä kokonaisuudesta. Yksi suurimpia niin kuin shokkeja mulle oli se, että kun lähti suomalaisen jalkapallon huipulta juuri Suomen Cupin voittaneesta joukkueeseen, mikä oli juuri voittanut UEFA Cupin ja missä oli pelaajia Euroopan mestaruuskisojen niin kuin huipulta välieräjoukkueesta, kyllä siinä, niin kuin siinä harjoittelussa ja pelaamisessa pelaajien tasossa, joukkueen tasossa, niin se oli ihan mieletön ero kyllä. Kyllä se oli tietynlainen kulttuurisokki, että ollaanko mä näin paljon jäljessä. Et siellä oli ensimmäisenä viikkoina tietysti joka päivä, mutta sanotaan ensimmäisen syksyn, ensimmäisen vuoden aikana, niin kyllä sellaisia harvoissa oli varmaan viikot, että ei ole jotain uutta tullut sille, että tai jalkapallo voi näinkin nähdä ja jalkapallo voi näinkin katsoa ja et tällaisiakin asioita tapahtuu. Täytyy sanoa, että kyllä se jalkapallo kiva peli on. Se, että miten mun ura jatkuu tästä eteenpäin, niin se on tietysti vielä auki ja mitään lopullista päätöstä ei ole suuntaan eikä toiseen tehty.